niin, Lars Tuuppista täältä ja tuota, ensinnäkin ennakkovaroitus tulee tässä kohtaa, eli huomenna on tarkoitus tehdä niistä Blitzing juhannusostoista kauppakassivideo. Tulee johonkin aikaan varmaan päivällä siinä sitten, meidän aamupäivällä käymään siellä ja näin poispäin. Mutta tuota, mennään asiaan, niin nopea briefi tähän hommaan vaan mikä tulee, eli tosiaan niin viime syksy, syys-lokakuun vaihteessa rupesi harrastamaan tätä kuntoiluhommaa tässä sillä lailla. Ja nyt pitää sanoa, että älkää ajatelko sillä tavalla, että kun mulla on tämmönen paito rintakarvotkin tuolla pikkusen rehottaa rumasti, niin se ei ole sen takia, että mä haluaisin näitä pulukannaruja tässä näytellä, vaan on vaan niin kerrassaan hikevä keli, että tää helpottaa oloa kummasti, kun en raaski pistää tuota ilmalämpöpumppua tuossa vielä viidentämään kuitenkaan, kun ei niin kuumaa ei oo. Ja tuota, tosiaan joo, niin sitä on rakennettu tuota hommaa tuossa semmoisella syklillä, että 2 päivää aina hölökkä, lenkki ja reeni peräkkäin, sitten 1 vapaa päivä ja sitten taas 2 vapaa ja 2 vapaa ja näin. Ja sillä syklillä on koittanut mennä, toki siinä nyt on joitakin semmoisiakin aikakausia, että on ollut esimerkiksi 2 päivän tai 3 päivän siesta siinä välissä, kun ollut sitä huilia esimerkiksi lapsivappaana viikonloppuna, niin kuin ymmärrätte siellä. Ja tuota, mutta tuota, tässä nyt oli semmoinen tilanne, kun mä lähdin tätä, mulla oli se tavoitteena tosiaan, että mä muistaakseni jollain videolla sitä olin sanonut, että juhannukseen mennessä menee 10, kun silloin kun lähdin tätä hommaa tekemään halpahallista kärkkäisiltä, josta ostin tuon tangon, niin ei mennyt yhtään. Eli nolla, pyöreä nolla meni niin sanotusti puhtaasti sillä lähtötilanteella, että ensin roikutaan suorin käsin. Ja tuota, mikä oli siis tosi huono tulos, ja siitähän mä sen sain sen kimmokkeen. Mutta sitten mä en muista, sanoinko jollekin läheisille vai niin kuin jollain videolla, että juhannukseen mennessä menee 10. Ja tuota, nyt on huomenna juhannus, mutta mä tein semmoisen munauksen, että tässä tuota, niin sanoakseni, että mulla oli edellispäivänä oli reenipäivä ja eilen oli reenipäivä, eli tänään olisi ollut niin sanottu lepopäivä, kun tarvii totta kai lepoa, mutta mä sitten kuitenkin ajattelin, että mä en tiedä viittinkö mä juhannusaattona ruveta. Tuota, niin kun mulla on tuossa muutakin nurmenleikkuuta ynnä muuta vastaavaa. Nyt tulee onneksi vettä. Kiitoksia siitä vaan paljon vesisatteesta, että on hyvä. Niin tuota, että en sitten välttämättä jaksa ruveta tuota urheilemaan juhannusaattona. Niin mä ajattelin, että mä nyt yritän sitä 10 tänään. Ja tuota, ei mitään. Lähdetään video siivittelemänä kahtoo, että miten siinä oikein sitten kävi. Kattokaa loppuun asti. No niin, kiitoksia kahtelusta ja huomenna toivotellaan sitten hyvät juhannukset kaikille mittavien kauppalihakassien ääreiltä. Ei, miten se voi olla? Näin! Voi vitsi, että otti tiukana ja joutui tuossa nyt vähän aikaa roikkumaan, mutta että sai tuo viimeisen, mutta
En tiedä, se nyt on hapottu 9 kohdalla. Mutta meni 10. Jes!